Tervetuloa tutkimuksen Naton vai ei, suomalaisten muuttuneet käsitykset puolustusliitto Natosta julkistamistilaisuuteen. Julkaisu on syntynyt yhdessä Turun yliopiston eduskuntatutkimuksen laitoksen ja ulkopoliittisen instituutin yhteistyönä. Olen Turun yliopiston poliittisen historian professori ja eduskuntatutkimuksen laitoksen varajohtaja Vesa Vares ja toimin tässä puheenjohtajana. Ennen kuin annan varsinaisen avauspuheenvuoron puhemies Matti Vanhaselle, käyn lyhyesti läpi sen taustan, miltä pohjalta tämä julkaisu on syntynyt ja mihin se pyrkii vastaamaan. Jättäessään jäsenyyshakemuksen puolustusliitto NATOon toukokuussa 2022 Suomi irtautui ulko- ja turvallisuuspoliittisen linjamme keskeisen pilarin 78 vuoden ajan muodostaneista sotilaallisen liittoutumattomuuden periaatteesta. Itsenäisen Suomen historiassa tämä ratkaisu vertautuu merkittävyydessään vuonna 1948 Neuvostoliiton kanssa solmittuun YYA-sopimukseen ja vuonna 1995 toteutuneeseen EU-jäsenyyteen. Kumppaneita, liittolaisia olemme tietysti historian aikana etsineet muulloinkin, mutta nämä kaksi ovat ne, jotka olivat virallisia ja myös toteutuneita ja NATO nähtävästi nyt toteutumassa. Suomen poliittisessa historiassa ei ole koskaan tapahtunut keskeisessä ulko- ja turvallisuuspoliittisessa kysymyksessä niin nopeaa kansalaismielipiteen muutosta kuin NATO-kannoissa keväällä 2022. Kun vuosikymmenten ajan suuri enemmistö suomalaisista oli suhtautunut torjuvasti jäsenyyteen, kipusi sitä kannattavien osuus taloustutkimuksen kyselyssä peräti 76% toukokuuhun 2022 mennessä. Ehkä tätä voi jollain tavalla verrata syksyyn 1939, johon oli vielä lähdetty niissä tunnelmissa, että ei maailma voi tulla niin hulluksi, että sota alkaisi, mutta sitten löydettiin suuri yksimielisyys puolustautumisesta. Se tietysti oli paljon lähempänä omaa kotia se tilanne. Kansalaismielipiteen muutos siivitti Suomen poliittisen johdon tekemään päätöksen NATO-jäsenyyden hakemisesta vajaassa 3 kuukaudessa. Tänään julkistettava tutkimus kuvaa tätä historiallista mielipidekäännettä sekä kansalaisten roolia tämän muutoksen takana. Tutkimuksen ainutlaatuinen aineisto koostuu sadoista eduskunnan puhemiehelle tulleista kansalaisten yhteydenotoista. Tämä aineisto tarjoaa kansalaisten ajatteluun ja sen muutokseen laadultaan ja mielenkiintoisuudeltaan aivan poikkeuksellisen näkökulman mielipideilmastomme kehitykseen historiallisena NATO-keväänä, jossa mielipiteiden ja tunnelmien muutoksessa on paljon muutakin kuin mielipiteen muutos ainoastaan sotilasliitosta. Paljon kysytään, että olemmeko nyt taas kohdassa, jossa ei mikään ole niin kuin ennen eikä palaa sellaisena niin kuin oli ennen. Puhemies Vanhasen toimeksiannosta laadittu tutkimus toteuttaa tietoon perustuvan päätöksenteon ideaalia. Eduskuntatutkimuksen keskuksen tehtävänä on edistää suomalaiseen ja eurooppalaiseen parlamentarismiin ja demokratiaan kohdistuvaa tutkimusta. Ulkopoliittinen instituutti taas tuottaa korkeatasoista ajankohtaista tietoa kansainvälisistä suhteista ja EU-asioista. Tässä laajasti sekä määrällistä että laadullista analyysiä hyödyntävässä tutkimuksessa kumpikin tutkimuslaitos on päässyt toimimaan aivan tehtävänsä ydinalueella. Nyt julkaistava tutkimusraportti osoittaa osaltaan, mitä tieteellisen tutkimuksen ja poliittisen päätöksenteon vuorovaikutus voi parhaimmillaan olla. Toivottavasti tämä hedelmällinen yhteistyömuoto saa myös jatkoa. Ja nyt varsinaisen avauspuheenvuoron pitää puhemies Matti Vanhanen. Olkaa hyvä. Joo, arvoisat tutkijat, hyvä yleisö, tervetuloa tähän tutkimuksen julkistamistilaisuuteen. On varmaan niin, että viime talven ja kevään päätöksentekoa tullaan vielä tutkimaan
ja käymään läpi moneen kertaan. Ja silloinhan jäi ehkä jonkin verran vähemmälle huomiolle se, että millä tavalla kansalaiset sidottiin siihen keskusteluun mukaan. Siitähän ei kovin paljon organisoitua toimintaa ollut. Jonkin verran oli puolueiden toimesta ulko- ja turvallisuuspoliittisia keskustelutilaisuuksia ja alan järjestöt järjestivät tätä paljon, mutta ehkä jonkin verran kansalaisille jäi sitä kuvaa, että nyt instituutiot tekivät päätöksiä ja ainakaan kovin laajaa keskustelua ei käyty. Olin alkanut laittamaan syksyn lopulta Venäjä- ja turvallisuuspolitiikkaan liittyviä saamani kaikki sähköpostit jättänyt talteen ja sitten sodan käynnistyttyä verraten pian, en muista päivää milloin se oli, mutta silloin sitten avustajien kanssa oli keskustelua siitä, että nyt kootaan kaikki se kansalaisilta tuleva palaute, jota tulee systemaattisesti talteen ja koitetaan etsiä tutkijat, jotka saavat se aineiston käyttöönsä ja analysoivat sitten niin kuin analysoivat. Ja kiitän siitä, että todella nopeasti osittain hyvää tietotekniikkaa hyväksi käyttäen näitä kirjeitä ja mielipiteitä on analysoitu. Itselläni oli se ennakko-odotus tähän tutkimukseen liittyen, että kun niin paljon puhutaan hybridivaikuttamista ja mielipidevaikuttamisesta, niin tällaisessa asiassa, jos jossakin olisi organisoitua mielipidevaikuttamista olemassa, paljon pienemmissäkin asioissa eduskuntaan liittyen kansalaiset yllättävän nopeasti ryhmittyvät, alkaa tulla toisiltaan kopioituja sähköposteja ja muuta. Ja tietysti tässä aineistossa kiinnostuksen kohteena oli se, että pyrittiinkö tähän keskusteluun vaikuttamaan maarajojen ulkopuolelta. Tämä oli yksi ehkä suurimmista kysymyksistä, joka itseäni askarrutti silloin. Näin, kun ei ollut mahdollisuutta ehtiä kaikkea sitä aineistoa sitä mukaan, kun sähköpostissa tuli lukemaan aina välittömästi, niin oli syntynyt vain se mielikuva, että nyt näyttäisi siltä, että ei ole mitään erityistä organisoitua kansalaisten keskuudessa ikään kuin organisoitunutta vaikuttamisyritystä, joka yrittäisi tendenssiomaisesti viedä keskustelua jompaa kumpaan suuntaan, vaan oikeastaan kaikki kirjeet, joita tuli, ne oli selvästikin erillisinä kirjoitettu. Jokainen oli miettinyt sisällön. Se oli puolesta ja vastaan ja neutraalia palautetta tuli näiden kirjeiden myötä. Mutta tämä oli joka tapauksessa yksi kysymyksen asettelu, jonka tutkijoille ensimmäisenä esitin, että löytyykö tästä tällaista tendenssiä, jonka voisi ehkä luonnehtia olevan myös sitten hybridivaikuttamisen osa, jota kuitenkin aika tavalla tähän itse päätöksentekoprosessiin liittyen aina hieman pelättiin tai arveltiin, että entäs sellainen tulee. No nyt meillä on tulokset käsillä. Monet muutkin kansanedustajat ovat saaneet varmasti hyvin paljon eri lähettäjiltä viestejä. Omalta osaltani voi vain sanoa, että se, että tässä tutkijoille annettiin kaikki tähän aihepiiriin tulleet puhemiehelle osoitetut sähköpostit ja paperiset kirjeet käyttöön, mitään ei ollut karsittu, että se aineisto oli kokonaisuutena juuri sellainen kuin kansalaiset olivat minulle lähettäneet. Voidaan kysyä se, että onko puhemiehelle tuleva posti jollain tapaa edustavaa tässä mielessä. Arvelisin, että sen verran paljon oli julkisuudessa talven ja kevään aikana tämmöinen niin kuin koordinoiva roolini tässä eduskunnan ja puolueiden välisessä prosessissa, että uskon, että aika monet kansalaiset, jotka halusivat mielipidettä ilmaista, niin lähettivät myös minulle mielipiteensä. Näillä sanoilla tervetuloa tähän tilaisuuteen ja mielellään jäämme kuuntelemaan tuloksia tai havaintoja. Kiitos. Kiitos
Arvoisa puhemies Vanhanen, seuraavaksi on sitten vuorossa raportin esittely ja sen esittävät tekijät tutkijatohtori Iiro Särkkä ja erikoistutkija Kimmo Elo. Iiro Särkkä on tutkijatohtori Helsingin yliopistossa, erikoistunut erityisesti Suomen ulkopolitiikkaan, Pohjois-Euroopan turvallisuuteen ja Naton tutkimukseen, jossa ohjelmassa hän on tällä hetkellä. Lisäksi voidaan mainita myös Ranskan ulko- ja sisäpolitiikka, poliittisen käyttäytymisen eri muodot, kansallinen identiteettipolitiikka ja niin edelleen. Kimmo Elo on Turun yliopiston eduskuntatutkimuksen keskuksessa erikoistutkijana ja tällä hetkellä hän johtaa Suomen Akatemian rahoittamaa monitieteistä Research Infrastructure for the Intersection of Law and Politics-hanketta, ja hänen erikoisalojaan ovat Saksan toisen maailmansodan jälkeen, Euroopan integraatio, kylmä sota, tiedustelututkimus, parlamenttitutkimus, verkostoanalyysi ja digitaaliset ihmistiedot. Olkaa hyvä. Kiitos ja oikein mukava nähdä näin monipäinen joukko tänään täällä kuuntelemassa tätä meidän raportin julkaisua. Pieni korjaus puheenjohtajalle, olen ulkopoliittisessa instituutissa tutkijatohtorina, mutta Helsingin yliopisto on alma mater, eli kyllä senkin toki voi mainita. Mutta me todellakin nyt Kimmon kanssa esitellään nämä tutkimuksen keskeiset havainnot ja lähdetään liikkeelle tästä taustasta, eli siitä, kun saimme puhemies Vanhaselta tämän tehtävän annon. Eli kun ajatellaan nyt tätä viime kevättä ja miten merkittävästä muutoksesta oli kysymys, niin nopeasti Suomessa muuttui kansalaisten näkökulmat ja kannatus NATO-jäsenyyden puolesta itse asiassa tuplaantui ihan yhdessä yössä, voisi sanoa. Niin meitä tietysti kiinnosti tutkia ja selvittää sitä, että millaiset nämä kansalaisten näkemykset todella olivat tällä Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan käänteen tekevällä hetkellä. Meillä oli näitä mielipidemittaustuloksia, jotka ovat aivan paikkansa pitäviä, mutta on toki näin, että kaikki henkilöt eivät tule sitten ehkä yhtä edustetuksi näissä mittauksissa ja jotkut näkökulmat voivat jäädä sitten vähän varjoon ja mielestämme tämä aineisto oli juuri nimenomaan sen takia hyvin ainutlaatuinen, että siellä kansalaiset ottivat yhteyttä poliitikkoon ja kertoivat, miten he asian näkevät. Kuten puhemies Vanhanen tuossa alussa jo totesi, meillä oli käytössä siis varsin laaja aineisto. Itse asiassa näitä viestejä oli noin 800. Ja lopulta me sitten rajasimme tämän aineiston niin, että keskitymme näihin NATOa käsitteleviin viesteihin. Ja niitä oli yhteensä 410 tästä koko. Siitä aineistosta seulottiin pois myös sellaiset yhteydenotot, kuten esimerkiksi uutiskirjeet tai erilaiset lehdistötiedotteet. Ja lopulta sitten analysoimme tätä aineistoa, erilaisia laadullisia ja määrällisiä aineistoanalyysimenetelmiä hyödyntäen. Ja seuraavaksi oikeastaan luvutankin puheenvuoron Kimmolle, joka esittelee tätä kansalaisviestien kokonaiskuvaa. Joo, kiitoksia. Ja omasta puolestani myös tervetuloa tilaisuuteen. Tässä on muutamia graafeja, jotka toivottavasti näkyy. Teille ne antaa vähän niin kuin kokonaiskuvaa tästä esityksestä ja aineistosta. Ne löytyy myös tästä raportista sitten painettuina, joten jos hiukan jää tässä visuaalisesti epäselväksi, niin sieltä voisitte tarkistaa. No, ensimmäinen sellainen mielenkiintoinen havainto, mikä me tehtiin tämän aineiston osalta, mikä näkyy tässä punaisella rajatulla viivoilla, oli se, että tämä aineiston määrä lähti voimakkaaseen kasvuun viikolla 8 silloin, kun Venäjä aloitti tämän aggressiivisen hyökkäyssotansa Ukrainaa vastaan. Tässä graafissa on siten, että nämä on laskettu viikoittaiset viestit yhteen, ja sen takia tämä niin kuvaajan saatu tällä tavalla korostamaan nimenomaan tätä aikajännettä. Ja tosiaan tämä ensimmäinen punainen viiva juuri nimenomaan leikkaa sen viikon, jossa tämä sota alkoi. Ja sen jälkeen tämä yhteydenotot puhemiehen suuntaan säilyi varsin korkealla tasolla aina siihen saakka, kunnes eduskunta sitten tällä historiallisella enemmistöllä päätti hyväksyä tämän Suomen NATO-jäsenyyshakemuksen toukokuun puolivälissä.
Eli käytännössä se johtopäätös, mikä me tämän perusteella tehdään, on se, että viestinnän pääkohteena oli todellakin tämä Suomen mahdollinen NATO-jäsenyys tässä dramaattisesti muuttuneessa turvallisuuspoliittisessa tilanteessa, ja kansalaiset nimenomaan toivat esille näkemyksiään tähän liittyen. No, me jatkettiin tätä analyysiä siten, että ensin tämmöisellä tietoteknisellä menetelmällä, mikä tässä alustuksessa nostettiin esille, eli me tarkasteltiin näitä maasanoja, joita näissä viesteissä käytettiin, ja poimittiin niistä 5 tällaista avaintermiä, jotka meidän mielestä olivat olennaisia tämän kontekstin kannalta, eli Eurooppa, Suomi, Ruotsi, Yhdysvallat ja Venäjä. Ukraina jätettiin tästä pois sillä perusteella, että kaikkien viestien kuitenkin se konteksti oli Ukraina, ja täällä on niin kuin Ukrainassa varmasti ollut se eniten huomiota saanut sana. Mutta jo tämä toi esille tämä sanojen ihan puhtaasti määrällinen tarkastelu sen, että Suomi ja Venäjä oli se sanapari, joihin nämä viestit eniten kohdistuivat. Eli tuossa nähdään Suomen ja Venäjän kohdat nämä palkit, jotka kulkee tässä asteikolla, niin ovat selvästi niin kuin suurimmat, ja tässä sitten nähdään kunkin kehyksen kohdalla vielä sitten erikseen eriteltynä, eli Suomen alla sitten nämä muut esiintyvät pääkehykset näkyy sitten omina palkkeinaan. Eli Suomen kohdalla Venäjä on se toinen maa, joka mainitaan useimmiten. Puhutaan myöskin sitten kombinaatiolla Suomi, Eurooppa, Venäjä ja näin päin pois. Venäjän kohdalla Suomi ja Yhdysvallat on se sanakolmikko, joka dominoi tätä viestintää tämän Venäjä-kehyksen sisällä. Ja sen jälkeen tulee sitten Venäjän, Eurooppa, Suomi. Eli tässä kohdin niin kuin voidaan huomata, että kyllä tässä niin kuin Suomen ja Venäjän välinen suhde on se, josta hyvin vahvasti tätä tarkasteltiin. Se, mikä ehkä ennakko-oletuksiin suhteutettuna oli se yllättävin havainto, oli se, että Ruotsi, joka oikeastaan varsin vahvasti oli mukana koko ajan tässä keskustelussa, julkisessa keskustelussa, Suomi ja Ruotsi hakevat yhdessä jäsenyyttä tai aikovat hakea yhdessä jäsenyyttä ja edetään yhdessä Ruotsin kanssa, niin itse asiassa näissä kansalaisviesteissä Ruotsi on varsin marginaalisessa roolissa. Ja tämä oli kyllä selkeästi sellainen poikkeava havainto siitä, mitä julkisen keskustelun pohjalta olisi voinut saada, että kansalaisia tämä Ruotsi-yhteys ei niinkään mietityttänyt. No sitten tämä kolmas tapa tarkastella tätä aineistoa, johon sitten Iro omassa osuudessa menee vielä tarkemmin näiden esimerkkien kautta, on tämmöinen sentimenttianalyysi, eli tarkastellaan tätä viestinkirjoitussävyä. Tämä luokiteltiin positiiviseksi, negatiiviksi tai neutraaliksi, eli neutraalit oli tämmöisiä enemmän informatiivisia viestejä, joissa ei otettu niin kuin sen paremmin kielteisesti kuin myönteisestikään puhuttu näistä asioista, vaan ehkä lähinnä neutraalin informatiivisesti. Positiiviset oli sellaisia, joissa kannustettiin, ja negatiiviset oli sitten tietysti sellaisia, joissa hyvinkin voimakkaasti kritisoitiin tai muulla tavoin tuotiin esille tämmöistä valtavirrasta poikkeavaa näkemystä. Irolla tosiaan tulee näitä esimerkkejä sitten vähän enemmän. No, kriittinen NATO-kanta näyttää hyvin vahvasti heijastuvan myös sitten negatiivisena kirjoitussävynä, eli se näkyy täällä tämän graafin alimmalla rivillä on nämä negatiiviset viestit, ja siinä punainen palkki, joka kuvaa tätä negatiivista kirjoitussävyä, niin se on selvästi suurempi osuus kuin näissä muissa viesteissä, ja vastaavasti sitten sävyltään positiivisten viestien osuus on aika paljon pienempi. Ja tietyllä tavalla käänteisesti, mutta aivan yhtä selkeästi, niin on sitten tämä positiivisen viestinnän ryhmä, jossa tietysti NATO-kannaltaan myönteiset viestit korostuu, mutta sitten oikeastaan niin kuin kielteisten viestien osuus on samansuuruinen kuin sitten neutraaleissa viesteissä. Eli se johtopäätös tässä on se, että kyllä tämän negatiivinen kanta selvästi yhdistyy tähän kielteiseen NATO-kantaan kirjoittajalla, mutta toisaalta sitten huomionarvoista on myöskin se, että noin puolet näistä viesteistä, eli 205 kappaletta, niin luokiteltiin kuitenkin sävyltään neutraaleiksi, eli kovin voimakkaasti kuitenkaan sitten kansalaiset eivät niin kuin tässä kirjoitussävyssä ottaneet niin kuin tämmöistä asennetta tähän kysymykseen.
No viimeinen asia, mitä me tarkasteltiin, joka sitten vähän syventää tavallaan sitä kontekstia, josta puhutaan, tai missä yhteydessä sanoja esiintyy. Me tarkastelimme samojen sanoja, joita me oltiin pidetty näin kehyssanoina, eli siinä on sitten Suomi, Ruotsi, Venäjä, Eurooppa, Yhdysvallat, niin tarkasteltiin myöskin sitten, että mitä niiden ympärillä sanotaan. Mä en tuossa lähde nyt erittelemään sitä kauhean tarkasti, se on siellä raportissa selkeämmin esitettynä, mutta voidaan tehdä, että kaikkien avaintermien kohdalla tämä Ukrainan sota oli se, mikä esiintyi, jos ympäri puhuttiin Suomesta, niin sen ympärillä puhuttiin myöskin Ukrainasta ja sodasta. Sama päti Venäjän, Yhdysvaltoihin, Ruotsiin ja Eurooppaan. Eli kaikessa kun sanottiin Eurooppa, niin sen ympärillä tässä on 500 ikkuna kumpaankin suuntaan, eli on katsottu 5 sanaa ennen ja 5 sen jälkeen, niin tämä Ukrainan sota tulee kaikissa niin kuin yleisimpänä käsiteparina vastaan. Suomen ja Ruotsin kohdalla kuitenkin sitten, niin kuin jos katsotaan, niin tämä konteksti eroaa muista siinä, että Suomen ja Ruotsin kohdalla selvästi kontekstina on tämä NATO-jäsenyys ja sen kautta saatava turvallisuus. Siellä ei niinkään puhuta aktiivisesta tekemisestä tämän varsinaisen Ukrainan sodan tai Venäjän hyökkäyssodan osalta, vaan pikemminkin fokusoidutaan nimenomaan kysymykseen tähän NATO-jäsenyyteen ja sen vaikutuksiin. Venäjä näkyy näissä viesteissä selvästi tämän sodan aggressorina ja uhkana. Ja esille nostaa Venäjän kohdalla, mikä on myöskin mielenkiintoista, niin Kiina, mutta myöskin Yhdysvallat. Eli tässä tämä globaali näkökulma tulee Venäjän kohdalla myöskin selkeämmin esille kuin muissa kehyksissä. Ja viimeisenä Yhdysvallat, joka sitten on näissä viesteissä siinä mielessä mielenkiintoinen, että nämä pääosa näistä sanoista voidaan nähdä, että katsotaan, niin noi lähtee tuosta keskeltä viivasta, niin pääsääntöisesti teistä katsottuna oikealle, joka tarkoittaa sitä, että valtaosa näistä sanoista käytetään sen Yhdysvallat-sanan jälkeen. Se viittaa niin kuin kielitieteellisesti siihen, että Yhdysvallat on aktiivinen toimija, ja erityisesti Yhdysvaltojen kohdalla esiintyy sellaiset käsitteet kuin tukee, johtaa ja tekee. Eli Yhdysvallat on tässä niin kuin aktiivinen se toinen, joka sitten on tärkeä tämän Venäjän hyökkäyssodan ja aggressiivisen hyökkäyssodan hillitsemiseksi. Tässä nämä yleiskatsaus tähän tämän viestinnän niin kuin kokonaiskuvaan, miten se oli muuttunut, miten se on kehittynyt, minkälaisia niin kuin kehyksiä, teemoja me pystyttiin sieltä löytämään. Hän menee enemmän sitten näihin kirjoittajatyyppeihin ja viestin sisältöihin. Kiitos. Kyllä, eli tuossa aineistosta oli tunnistettavissa siis kirjoitussävyltään tällaisia positiivisia, niin kutsuttuja neutraaleja ja negatiivissävyisiä viestejä, joista Kimmo jo mainitsikin, suhteessa kaikkiin 3 NATO-kantaan. Ja tuon raportin taulukossa 1 sivulla 44, teillä on raportti käytettävissä, niin voitte katsoa, miten ne on ristiin taulukoitu. Ja tässä on myös se kuva siitä. Ja havaitsimme tällaisia positiivissävyisiä viestejä, joille siis niin kuin kirjoitustyyliltä oli hyvin tyypillistä semmoinen poliittisen päättäjän vastuuseen vetoaminen, hyvin kunnioittava sävy ja tavallaan vankka luottamus poliitikon asiantuntemukseen, niin näitä oli kaikista vähiten. Eli niitä oli alle 10%, 7% näistä viesteistä. Ja ne kansalaiset ikään kuin näkivät sitä NATO-kannasta riippumatta, oli he sitten NATO-jäsenyyden puolesta vastaan tai ei halunnut ottaa kantaa tähän Suomen liittymiseen, vaan kirjoitti vain esimerkiksi NATOsta, niin se, että poliitikot osaisi tästä päättää parhaiten, ja heidät me niin kuin tyypiteltiin tietyllä tapaa tällaisiksi edustuksellisen demokratian kannattajiksi. Mutta sitten jos katsotaan näitä muita puhujatyyppejä ja viestinsävyjä, niin neutraalissävyiset viestit on itse asiassa se suurin ryhmä niin kuin viestinsävyjen kirjoitussävyn osalta, eli puolet kaikista kansalaisviesteistä oli tällaisia neutraalissävyisiä, ja niille hyvin niin kuin tyypillistä kirjoitustyyliltä oli tämmöinen asiapitoinen, faktoihin perustuva, järkeä ja järkiperäisiin syihin vetoava rationaalinen tyyli. Ja suurin itse asiassa kirjoittajaryhmä
tässä ryhmässä oli nämä ei-NATO-jäsenyyden kantaa ottavat viestit. Ja kuten Kimmo tuossa alussa jo mainitsi, niin siinä sellainen keskeinen ryhmä oli tällaiset niin kutsutut tiedottajat tai informoijat, jotka halusivat siis tuoda poliitikon tietoon esimerkiksi NATOsta jotain tärkeää, millaisen roolin se on vaikka ottanut viime vuosina ja mihin suuntaan se on menossa. Mutta toinen keskeinen ryhmä oli tällainen niin kutsutut reaalipolitiikan kannattajat. Ja voisi sanoa, että he olivat niin kuin tietyllä tapaa tällaisia uuspaasikiviläisiä. Että he näki asian näin, että tämä NATO-jäsenyyskysymys olisi ratkaistava mahdollisimman nopeasti, maksimoiden Suomen niin kuin ulkopoliittinen liikkumavara, ja se olisi kansallisen turvallisuuden näkökulmasta tärkeää. Ja näissä viesteissä aika usein hyödynnettiin myös esimerkiksi asiantuntijoihin viittaamista, eli tavallaan vahvistettiin sitä viestintää näin. Ja sitten pienimmän ryhmän muodosti oikeastaan näistä neutraalissävyisistä viestistä nämä NATO vastaan olevat viestit, eli NATO-kielteiset viestit, ja sieltä ehkä sellainen kirjoittajaryhmä, joka nousi selkeiden esille, oli tämmöiset, voisi sanoa, perinteiset puolueettomuuden puolesta puhujat, ja ehkä sellaisen, niin kuin voisi sanoa, kylmän sodan aikaisen paasikivimäisen linjan kannattajat. No sitten jos katsoo näitä negatiivissävyisiä viestejä, niin tässä oli kolmenlaisia tavallaan kantoja tietysti havaittavissa ja sieltä ikään kuin näitä puhujatyyppejä. Eli merkittävin ryhmä oli niin kuin tietyllä tapaa tällaiset kriittiset viestit sitten, joissa no ensinnäkin ne viestit, joissa ei eksplisiittisesti otettu kantaa tähän NATO-jäsenyyteen, mutta kyseenalaistettiin tämä niin kuin nykyinen demokratian tila. Ja toinen oli sitten selkeästi NATOon kriittisesti suhtautuvat viestit myös. Ja sitten toisaalta, jos ajatellaan tämmöistä niin kuin puolesta puhujien ryhmää, niin niitä oli kaikista vähiten näistä kriittisistä viesteistä, mutta ne, jotka oli sitä mieltä, että Suomen tulisi liittyä NATOon ja kirjoitti sitä erittäin tällaiseen kriittiseen ja ehkä jopa niin kuin negatiivisenkin sävyyn, niin ne oli niin kuin sitä mieltä nämä henkilöt, että se olisi jopa vähän niin kuin pelkurimainen teko, että Suomi ei nyt liittyisi NATO-jäseneksi mahdollisimman nopeasti, ja se olisi niin kuin epäisänmaallista. Ja sitten taas, jos ajatellaan näitä kaikista kriittisiä, eli ne viestit, joissa henkilöt olivat sitä mieltä, että Suomen ei tulisi liittyä NATO-jäseniksi ja olivat niin kuin selkeästi sitten myös sävyltään hyvin kriittissävyisiä, niin siellä oli ehkä tämmöinen kriittisten kansalaisten ryhmä selkeästi havaittavissa. Ja he olivat sitä mieltä, että Suomea ollaan niin kuin painostamassa nyt NATO-jäsenyyteen ja ettei tätä kansan todellista mielipidettä ole kuunneltu. No sitten otetaan vielä tähän loppuun tällaisia aivan keskeisiä havaintoja ennen kuin annamme puheenvuoron meidän kommentoijille. Eli kuten tässä alussa mainittiin, niin merkittävin vaikuttamisen ajanjakso oli nimenomaan tämä Venäjän aloittama hyökkäyssota ja itse asiassa se ajanjakso, kun sitten tämä NATO-jäsenyyshakemus jätettiin, eli tuohon voi laittaa vielä muutaman päivän lisää. Ja tämä sitten tukee sitä tulkintaa, että kansalaisviestinnän ensisijainen tavoite oli nimenomaisesti informoida puhemiestä, kansanedustajia kansalaisten näkemyksistä tässä hyvin nopeasti muuttuneessa ja aktualisoituneessa maailmantilanteessa. No kehyksistä tietysti tärkein oli Suomi-kehys, eli Suomen ulkopoliittisen roolin muutoksen kautta lähestyttiin tätä NATO-kysymystä luonnollisesti ja ihan jopa niin kuin 4/5 viestistä oli nimenomaan tämä hyvin vahvakas suomalaisen ulkopoliittisen roolin muutos esillä, mutta sitten Venäjä. Eli kyllä meidän niin kuin keskeinen tutkimustulos tai havainto oli se, että kansalaiset tämän aineiston pohjalta mielsi tämän NATO-kysymyksen Venäjä-kysymyksen kautta. Eli se, miten Suomen suhde Venäjään muuttui tämän Ukrainan toisen sodan seurauksena.
Ja kuten Kimmo tuossa aikaisemmin jo toi esille, niin meitä ehkä vähän yllätti se, että miten vähän sit lopulta kumminkaan oli tähän niin kuin Ruotsiin liittyvää kansalaisviestintää, ja että tätä Ruotsin ja Suomen välistä yhtäaikaista niin kuin NATO-taivalta ei sitten kumminkaan ainakaan näissä viesteissä koettu niin merkittäväksi asiaksi kuin mitä ehkä julkisuudessa vielä viime vuoden aikana tuotiin esille. Mutta kiinnostavaa tässä on just ehkä se, että nämä kansalaisviestit oli hyvin monikehyksisiä, eli siellä oli niinku usea eri kehys usein esillä, ja se oli niinku useamman tekijän summa, että ei voida pelkästään kumminkaan mieltää, että tämä oli vain pelkkää Suomea, Venäjää ja Ukrainaa näissä viesteissä, mutta kyllä sinne liittyy myös vahvasti Eurooppa ja Yhdysvallat, ja tuossa meidän raportin taisi olla 4. luvussa me käsitellään niitä kehyksiä sitten myös vähän tarkemmin esimerkkien kautta. No, kolmas johtopäätös oli se, että NATO-kantojen ja kirjoitussävyn välinen korrelaatio, eli mitä positiivisemmin henkilö suhtautuu NATO-jäsenyyteen, niin sitä todennäköisemmin hän sitten viesti siitä arvolatautuneesti. Eli kyllä sanotaan ne viestit, jotka oli kaikista kärkevimpiä, niin ne yleensä oli sitten, kertovat myös siitä samalla, että henkilö vastusti tätä Suomen NATO-jäsenyyspyrkimystä. Kuten tässä puhemies Vanhanen aikaisemmin mainitsi, niin hybridivaikuttamista ei havaittu. Sen sijaan paljon oli sitä, että kansalaiset halusi saada äänensä kuuluviin, ja se on tietysti eri asia kuin hybridivaikuttaminen. Me itse tulkittiin tätä asiaa sillä tavalla, että he kokivat, että nyt oli niinku se mahdollisuuksien aikaikkuna vaikuttaa, ja siitä kertoo just tämä ajallinen tiivistyminen myös viime kevään osalta. Ja sitten ehkä se viimeinen ja meidän mielestä ehkä yksi niinku tärkeimpiä johtopäätöksiä on kumminkin se, että kansalaisten aktiivisuus olla päättäjiin yhteydessä kertoo suomalaisen demokratian niinku terveestä tilasta. Ja se kertoo myös siitä, että tämä NATO-keskustelu, vaikka me ollaankin tehty nyt päätös, että liitytään NATOon, niin se ei ole missään nimessä kuollut. Ja meidän mielestä olisi niin kuin tärkeää, että edelleen tulevaisuudessa löytyisi tilaa erilaisille näkökulmille. Se pitää meidän demokratian tilan terveenä. Lisään vielä tähän Iiron hyvään yhteenvetoon se, että huomasin, että tuolla oli pieni typo, vaikka monta kertaa aikoilla sanonut, että tietysti 22 pitäisi olla tuon luvun tuolla. Pahoittelut siitä. Mutta sitten tässä oli mielenkiintoinen vielä sellainen havaintona, että suurin piirtein tämä aineistossa näiden kriittisten NATO-kantaa tai edustavien viestien osuus oli suurin piirtein vastaava kuin NATO-jäsenyyttä vastustavien määrä näissä erilaisissa mielipidemittauksissa tämän kevään 2022 aikana. Mutta tästä vastaavasti taas näiden NATO-myönteisten osuus oli huomattavasti pienempi. Ja siinä meidän se johtopäätös on, että tavallaan näiden henkilöiden, jotka suhtautuvat jo aiemmin NATO-jäsenyyteen myönteisesti, niin junahan heidän näkökulmastaan tietysti kulki oikeaan suuntaan. Eli heillä ei varmastikaan ollut yhtä suurta kannustinta ja tarvetta olla yhteydessä päättäjiin, koska tavallaan parlamenttikäsittelyssä niitä asia kulki juuri siihen suuntaan, johon he varmasti niin kuin katsovat, että asioiden pitäisikin kehittyä. Sen sijaan nämä henkilöt, jotka suhtautuvat edelleen kriittisesti Suomen NATO-jäsenyyteen, niin heille tietysti tämä oli se kohta, jossa he pyrkivät tuomaan tämän eriävän näkemyksen esille. Ja tässä suhteessa, niin kuin Irokin nosti esille, niin edustuksen ja demokratian toimivuus on ilahduttava, koska kansalaiset todellakin uskalsivat ottaa ja rohkenevat ottamaan yhteyttä niin kuin edustajiin tuodakseen esille myöskin tämän ehkä julkisessa keskustelussa vähän vähemmälle jääneen negatiivisen kannan. Kiitos. Joo, kiitos kirjoittajille, ja seuraavaksi on sitten kommenttipuheenvuorojen aika. Ja kommentoijia 2. Jenni Karimäki on yliopistotutkija Helsingin yliopistossa. Tällä hetkellä Suomen Akatemian strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittamassa hankkeessa Oikeudenmukainen palautuminen pandemiasta, perustuslailliset oikeudet, legitiimi hallinta ja saadut opit. Ja muuten hän on erikoistunut puolue- ja aatehistoriaan, toiminut myös eduskuntatutkimuksen keskuksessa ja on tunnettu nykypolitiikan, vaalien ja vaalikeskustelujen kommentoija. Charlie Salonius Pasternak puolestaan on erikoistunut Yhdysvaltojen ulko- ja sisäpolitiikkaan sekä Suomen turvallisuus- ja puolustuspolitiikkaan.
Okei, pitäisikö aloittaa ihan alusta vai vaikka niin kyseessä oli ansioituneiden ihmisten CV, mutta ehkä komentoääneni ei kuulunut tosiaan kaikille, mutta kaikki varmaan kuitenkin uskovat, että hyvin ansioituneita ovat. Mutta Jenni, ole hyvä. Kiitoksia. Kiitos lämpimästi kutsusta tulla tähän tilaisuuteen pitämään kommenttipuheenvuoro. Kiitos puhemies Vanhaselle, että nämä viestit ja kansalaisten yhteydenotot on luovutettu tutkijoiden käyttöön, ja kiitos totta kai Irolle ja Kimmolle tämän raportin kirjoittamisesta. Kuten Vesa tuossa mainitsi, niin mun taustani on tosiaan puolueiden, ideologioiden, poliittisen järjestelmän, poliittisen kulttuurin tutkimuksessa, ja tästä taustastani ponnistaen ajattelin tehdä oikeastaan yhden temaattisen huomion tästä raportista ja näistä kansalaispalautteista. Ja siinä olen samansuuntaisia ajatuksia heräsi kuin mitä puhemies Vanhanen nosti tuossa avauspuheenvuorossaan siitä, että kansalaisten keskuudessa ja julkisessa keskustelussa on myös ollut puhetta siitä, että oliko tavallaan, menikö tämä, että päätös tehtiin edustuksellisen järjestelmän ja instituutioiden parissa, vai olisiko pitänyt kysyä kansalta? Ja tämä on ehkä se näkökulma, josta itse tässä aion tätä raporttia tarkastella. Eli tässä aika hyvin nousevat esiin kansalaisten erilaiset käsitykset demokratiasta. Ja koska olemme tässä aivan vaalien kynnyksellä, niin ehkä tämmöinen niin kuin demokratia-aiheinen puheenvuoro on ihan paikallaan, koska nyt jos koskaan edustuksellinen demokratia on kenties näkyvimmillään. Ne vastakkaiset käsitykset, jotka tässä raportissa ja kansalaisten yhteydenotoissa nousevat esiin, ovat suoran tai välittömän ja toisaalta sitten edustuksellisen demokratian toimintamallit. Tuossa Irolla oli noita lainauksia esillä jo, joissa osa kansalaisista antaa vahvasti luottamuksensa päättäjille ja haluaa heille tukensa ilmaista ja luottaa siihen, että päättäjät tekevät viisaita ratkaisuja. Ja osa sitten katsoo, että huoltoaseman parlamenttejakin olisi ollut aiheen kuulla, tai jopa ajattelevat, että koska EU-jäsenyydestäkin aikanaan äänestettiin, niin tästä NATO-jäsenyydestäkin olisi kansanäänestys tullut järjestää. Nämä näkemykset heijastaa demokratiaa koskevan tutkimuksen ja siitä käytävän keskustelun oikeastaan aika pitkää linjaa. Tässä linjassa yksi jatkuva kiista koskee suoran ja edustuksellisen demokratian paremmuutta tai kilpaa. Siitä, että kumpi on parempi tapa sen kansan tahdon tai kansan enemmistön tahdon tavoittamiseen. Ja edustuksellinen demokratiahan perustuu siihen käsitykseen, että monimutkaisissa, työjaoltaan hyvin eriytyneissä ja yhteiskunnissa kaikkien kansalaisten osallistuminen poliittiseen päätöksentekoon on oikeastaan käytännössä mahdotonta. Siksi myös poliittisessa päätöksenteossa tarvitaan työnjakoa, ja edustuksellinen demokratia toimii tällaisen työnjaon välineenä. Toisaalta äänioikeutettujen parissa, kun tehdään kyselyitä vaikkapa heidän omasta kokemuksestaan kansalaispätevyydestä, eli siitä, että omaavatko he riittävästi tietoja ja taitoja siitä, että he voivat osallistua päätöksentekoon, niin siellä on aina jonkun verran ihmisiä, jotka esimerkiksi eivät äänestä sen takia, että ajattelevat, että eivät tiedä tarpeeksi. Ja tämä on yksi edustuksellisen demokratian perusta, eli se, että luovutetaan valtaa niille, jotka ovat sen käyttöön harjaantuneet, tämä näkyy näissä kansalaisyhteydenotoissa. Eli halutaan antaa tukea niille edustajille, jotka sitä valtaa ja päätöksentekoa on valittu tekemään. Muutaman viikon päästä käytävissä vaaleissa kansalaiset sitten tämän edustuksellisen järjestelmän puitteissa kontrolloivat poliittista eliittiä ja antavat arvionsa kansanedustajien onnistumisesta työssään, ja tähän arvioon kuuluu myös tämän NATO-jäsenyyspäätöksen arviointi ja
siihen johtaneen prosessin arviointi. Ja me jonkun verran tulemme näkemään ja olemme jo nähneet keskusteluja siitä, että miten puolueet suhtautuvat NATO, tai minkälaisia tuntoja NATO-jäsenyys edelleen herättää. Ja varmasti voin kuvitella, että tuolla turuilla ja toreilla ehdokkaat kohtaavat paljon kansalaisia, jotka tästä heiltä kysyvät ja kantoja tiedustelevat. Toisaalta sitten tässä näissä kansalaispalautteissa ja raportissa nousee esiin edustuksellisen järjestelmän kritiikki. Poliittinen eliitti on tämän kritiikin mukaan etääntynyt kansasta eikä edusta kansan tarpeita ja mielipiteitä. Koetaan, että nyt kansaa ei kuunnella. Suoran demokratian vaatimukset esimerkiksi kansanäänestyksestä heijastaa käsitystä siitä, että tällaisissa kansakunnan kohtalon kysymyksissä, niin kuin tätäkin on taidettu NATO-jäsenyyttä useassa yhteydessä mainita, niin että näissä tilanteissa pitäisi kansalta suoraan sitä mielipidettä kysyä. No, suorasta demokratiasta ja kansalaisten osallistamisesta onkin tässä viime vuosina puhuttu oikeastaan aika paljon, varsinkin tutkijapiireissä ja myös erityisesti poliittisten puolueiden sisällä. Ja yhtenä keinona vastata tämmöiseen esimerkiksi äänestysinnon laskuun tai puoluetoiminnan laskeneeseen houkuttelevuuteen, niin on esitetty tämmöisen kansalaisten suoran osallistumisen kehittämistä ja lisäämistä. Kansalaisaloite on vaikkapa ihan hyvä esimerkki tällaisesta ja ihan toimivasta uudistuksesta. Tämän raportin yhtenä antina tästä demokratian näkökulmasta mä ajattelisinkin, että voidaan pitää tässä Ironkin viimeisenä johtopäätösnostona esiin nostamaa demokratia, edustuksellisen demokratian tilaa koskenutta huomiota. Ja tämä raportti ja kansalaisten havainnot osoittaa, että he hahmottaa erilaisten demokratian toteuttamismallien erot ja moni yhteydenottaja onkin pohtinut sitä, että kenen vastuulle se NATO-jäsenyydestä päätöksen tekeminen kuului, että kuuluiko se edustuksellisesti valituille kansanedustajille vai olisiko sen valinnan pitänyt olla suoraan kansalaisten tehtävissä. Ja tästä asiasta varmasti keskustelu jatkuu, koska myös tutkimusta on totta kai tästäkin näkökulmasta tästä NATO-prosessista tietysti tulossa. Se, mistä ehkä itse ajattelen, että tässä laajemmin sekä tämän NATO-jäsenyysprosessin, mutta laajemminkin tavallaan demokratiasta keskusteltaessa tulisi ehkä puhua, on siitä, että miten tämä suoran demokratian kehittäminen yhdistyy edustukselliseen demokratiaan perustuvaan poliittiseen järjestelmään. Että onko meillä olemassa suora linkki siitä, että jos kansalaisille tarjotaan enemmän suoran vaikuttamisen keinoja, niin että se tavallaan jotenkin automaattisesti sitten lisää myös heidän halukkuuttaan osallistua tähän edustukselliseen järjestelmään. Sitä ehkä tästäkin näkökulmasta meidän ehkä olisi ihan hyvä pohtia. Se, minkä ehkä tuon raportin pohjalta vielä ajattelin nostaa, on se, että itse ajattelisin, että juuri tämä informoijien ja tiedottajien joukko, jonka Iro ja Kimmo olivat sieltä havainneet, niin he ovat myös, vaikka he eivät ehkä ottaneet aina kantaa siihen niin kuin demokratianäkökulmaan, niin ajattelisin, että he ovat kuitenkin niitä edustuksellisen järjestelmän sotureita myös. Eli he tekivät juuri sitä, mitä tällä hetkellä niin moni kansanedustajaehdokas tuolla kampanjoidessaan kansalta pyytää. Eli kysytään, että kertokaa meille, että mitä te asioista ajattelette. Ja tätähän nämä kansalaiset, jotka ottivat puhemiehen yhteyttä, niin juuri tekivät. He kertoivat, että mitä heidän mielestään tässä NATO-asiassa tarvitsisi tehdä. Kiitoksia. Kiitos Jenni. Sitten Charlie Salonius-Pasternackin kommentit. Kiitos ja kiitos kutsusta tulla tänne mahdollisuudesta. Yritin tässä kuunnella, eli oikeasti kommentoida ja sitten reflektoin myös ajatuksia, jotka tuli mieleen, kun luin itse raporttia.
Yksi oli, se näkyy raportissa, mutta kysyttiin monta kertaa viime vuodelta, että oliko tämä nyt suuri muutos. Ja tietenkin se näkyy raportissa kommentteina. Kyllä. Oliko se hätiköity? Ei aikaa puhumiselle. No ei, ja sekin näkyy raportissa, että tätä NATO-jäsenyyskeskustelua on oikeasti käyty pari vuosikymmentä Suomessa. Ja mun mielestä se näkyy näissä sitaateissa, että oli eri tasoista ymmärrystä, ja mietin verrattuna Ruotsiin, jota myös seuraan, jossa tätä vastaavaa keskustelua ei ole käyty, niin mä väitän, että jos vastaavia viestejä katsottaisiin Ruotsissa, niin se kansalaisten niin kuin ymmärrys kokonaisuudessa olisi erilainen ainakin, sanotaan näin. Ja tämä on oikeastaan toinenkin pointti, joka liittyy tähän, on, että hyvin selvästi kansalaiset, ainakin osa taas sitaattien perusteella, ymmärtävät tämän kansainvälisen turvallisuuspolitiikan lainalaisuudet. Eli ei ole kyse vain Natosta ja NATO-jäsenyydestä, vaan se liittyy Yhdysvaltoihin, se liittyy Venäjään, Eurooppaan. Tutkijana ehkä se oli vähän yllättävää nähdä, että Yhdysvallat nähtiin tavallaan niin positiivisena. Tässä oli tämä tekee, tukee, johtaa. Koska jos katsoo MTS:n kyselyitä eri toimijoista, miten kansalaiset näkevät, kontribuoivatko he turvallisuuteen tai halutaanko tehdä puolustusyhteistyötä, niin Yhdysvallat on aina vähemmän positiivisesti nähty kuin NATO, EU, Suomi, Ruotsi, Pohjoismaat. Niin jotenkin tässä sitten näkyy melkein vähän yllättävä positiivisuus, jos näin sanon, mutta ehkä liittyy siihen, että seuraan Yhdysvaltoja enemmän. Mainitsin Ruotsin aiemmin ja se, että Ruotsi esiintyy harvemmin. Tätä mietin, näkyykö siinä, että kansalaisilla on kuitenkin vielä tällainen Suomi yksin raami ja me tavallaan sanon turvallisuuspoliittinen eliitti, kansanedustajat, päättäjät, tutkijat, puolustusvoimat, meille Ruotsi-yhteistyö on niin arkipäiväistä, että me automaattisesti linkitetään siihen, mutta voihan olla, että kansalaisilla on sitten eri raami tähän. Vielä tämä uuspaasikkiviläisiä, jos sanoo pro-jäsenyys, neutraali, niin tuli vähän tällainen, että kai tässä nyt pitää, joka on hyvin suomalainen, pragmaattinen tapa lähestyä asioita, ja sitten se ilmaistaan eri tavoilla. Itse olisi kysymys, koska se voi olla muualla aineistoista, ne tässä vastustajat, jotka vannoivat kansallisen puolustuksen vahvistamisen nimeen, sivulla 49 on yksi tällainen. Suomalaiset eivät tarvitse tätä, vaan oman riittävän kokoisen puolustuksen. Tuliko näissä teksteissä läpi ymmärrys, mitä se oikeasti tarkoittaisi? Koska luulen, että puhumme siitä uskottavasta kansallisesta puolustuksesta, mutta huomioiden turvallisuustilanne, niin kohtalainen osa maamme budjetista menisi sitten puolustukseen, jos se oikeasti luodaan. Niin olisi kiinnostavaa tietää, että näkyykö tämä, koska se on yksi asia, jota tutkijana huomaan, että ehkä ei aina ole ymmärrystä, että mitä se sellainen yksinäinen puolustus vaatisi, jos se kykenisi torjumaan sellaisen hyökkäyksen, miten olemme nyt nähneet Ukrainaan kohdistuneen Venäjän puolelta. Ja ehkä viimeinen huomio näissä kommenteista, että pitäisi olla tilaa eri näkökulmille tulevaisuudessa. Ehdottomasti. Jo siinä, että minkälainen jäsen meidän pitäisi olla. Ja tässä näen, että poliitikoilla, viranomaisilla ja tutkijoilla on vastuu myös avata keskustelussa meneillään olevia asioita. Suomessahan on tällainen niin kuin poliittinen traditio, että ei keskustella ennen, koska sitä käsitellään, ja sitten se on käsitelty ja päätetty, ja sitten ei tarvitse keskustella enää. Jolloin on hyvin vaikea ottaa kantaa siihen, että pitäisikö Suomen esimerkiksi osallistua tietyn tyyppiseen Naton toimintaan. Niin mä ymmärrän, että tämä vaatii kulttuurimuutoksia, mutta selvästi sille on, mä sanoisin, tarvetta, ja jos katsoo kansalaisten tässä kommentteja, niin osaamista käydä sitä keskustelua. Sitten on salaiset asiat erikseen ja ne pysyköön laatikossa, mutta väittäisin, että paljon laajempaa ja syvällisempää keskustelua voitaisiin käydä. Jätän kommentit siihen. Kiitos teille mahtavasta työstä. Kiitos Charlie. Näistä kommenteista antavatko ne aihetta kirjoittajille jollain tavalla selittää tai tarkentaa, tai tuntuiko niistä jokin kysymykseltä? Annan tämän vuoksi teille nyt seuraavaksi vielä puheenvuoron.
Joo, kiitos. Mä voisin tarttua tuohon Charlin erityisesti tuohon viimeiseen yhteen huomioon siitä, että ovatko kansalaiset ymmärtäneet tämän kansainvälisen politiikan niin kuin lainalaisuudet ja mikä olisi sitten se tosiasiallinen niin kuin vaihtoehto, jos Suomi ei olisi liittynyt NATO-jäseneksi ja olisi jäänyt yksin. Siis aina ei toki kaikkia asianlaitoja varmasti näissä viesteissäkään olla niin kuin punnittu. Ja jotenkin itse ajattelin näin, että nimenomaan tällaiset niin kuin perinteisen puolueettomuuslinjan kannattajat, niin osa heistä myös sitten tavallaan ajattelivat ehkä näin, että tämä Suomen niin kuin puolueettomuus, vaikka he halunnut sanoa ehkä, no joo, sanoivat ne, jotka oli NATO-jäsenyyttä vastaan, niin se on niin kuin pyhä asia, että se on semmoinen asia, että mitä ei noin vain niin kuin voi muuttaa. Ja uskon, että tässä on ollut niin kuin aika iso henkinen muutos myös monelle suomalaiselle siinä ajattelumallissa, että Suomi nyt siirtyy tällaiseen niin kuin yhteisen puolustukseen ja sitä yhtäältä just tukee tämä Ruotsi-havainto siitä, että lopulta me halutaan tehdä niin kuin omat valinnat ja toimia ketterästi. Ja meillä on meidän oma historia ja se tietysti selittää hyvin paljon, miten ihmiset ajattelee tässä NATO-kysymyksessä. Joo, mä voisin itse asiassa vähän jatkaa tuosta, mulla on Jennin tuohon kommenttiin. Mä kanssa näkisin, että ehkä toi Ruotsi, jos ajattelee niin kuin yleisesti, siis kokonaiskuva, mitä suomalaiset tietää Ruotsista, niin luin kerran jossain semmoisen tutkimuksen, joka päättyi semmoisen johtopäätökseen, että suomalaiset tuntee Ruotsin historia on hyvin vuoteen 1809, sen jälkeen on tyhjää. Ja ehkä nyt varovasti voi sanoa, että kyllä se tavallaan pitää paikkaansa, että jos tässä olisi varmaan hyvin informoituja ihmisiä, jotka seurannut paljon, mutta jos otetaan tuosta kadunmiehen kysyttäisiin, että ketkä on Ruotsin hallituksessa tai kuka on Ruotsin pääministeri tai muuta, mä luulen, että aika heikko se tietämys Ruotsin niin kuin yhteiskunnan tilasta olisi. Siinä voi tietysti miettiä, että mediakin uutisoi pääosin sitten, kun Ruotsissa tapahtuu tämmöisiä jengiväkivaltaa tai jotain muuta, ja ne nousee niin kuin esille. Mutta aika vähän me kuullaan niin kuin Ruotsin niin kuin arjesta mitään. Ei me kuulla kyllä median kautta kovin muunkaan maan arjesta kauhean paljon semmoista niin kuin raportteja. Yleensä ne on just jotain joko ikäviä tai jotain hassuja sattumuksia, kun kerrotaan. Mutta jos ajatellaan ihan Euroopan tilannettakin, ja mun mielestä mua yllätti ehkä vähän se, että se Eurooppa oli niin vahvasti näissä läsnä, koska jos ajatellaan niin mediauutisointia esimerkiksi Euroopan unionista, niin ei se kauhean niin kuin semmoista kattavaa ole, että sekin on aika pistemäistä. Et siinä mielessä Ruotsin heikko läsnäolo mun mielestä voi selittyä just sillä, että tosiaan niin kuin Charlie nosti esille, että kansa olisi niin kuin erilainen raami, että tavallaan että se Ruotsi nyt on tossa ja ainahan se on siinä ollut ja sillä, ja sitten kyllä se siinä mukaan tulee. Ja sitten sitä kautta niin kuin katsotaan, että siinä niin kuin, ei siitä tarvitse niin kuin huolehtia jotenkin. Sitten tuosta Jennin itse asiassa se oli tämä suora versus edustuksen demokratia. Itse tutkijana lukeudun niin kuin hyvin vahvasti edustuksellisen demokratian kannattajiin. Jatkaisin siitä Jennin kommentista siinä, että meillähän on välillä sellainen ajatus, että silloin kun tulee sellaisia isoja kysymyksiä, niin sitten otetaan jotenkin niin kuin suoran demokratian mekanismeja tai elementtejä, sitten vaan niin kuin liitetään ne tähän meidän edustukselliseen demokratiaan ja ikään kuin korjataan sitä kautta sitten semmoisia niin kuin jonkinlaisia kapeikkoja tai jotain ongelmia, joita meidän edustuksellisessa demokratiassa on. Ja Jenni nosti mielestäni hyvin esille sen, että eihän se, että me otetaan niin kuin suoran demokratian elementtejä, jotka edellyttää kuitenkin ihan toisenlaista niin kuin järjestelmää sinne alle kuin edustuksen demokratia, niin ne ei välttämättä sovi ne palikat yhteen. Ja silloin tulisi ehkä pohtia niin kuin sitä, että kuinka paljon niin kuin tavallaan se suoran demokratian elementtien lisääminen vaikuttaa sitten tähän edustuksellisen demokratian toimivuuteen niin kuin itsessään. Tämä on vähän heikko analogia, mutta kuitenkin muistan, että silloin 90-luvulla niin oli niitä yrityksiä näissä entisissä sosialistimaissa niin korjata sitä suunnitelmatalouden ongelmia siten, että sinne ruvettiin ottamaan niin kuin palikoita markkinataloudesta. Ja sitä ajattelin, että se niin kuin jotenkin korjaa niitä kapeikkoja. Mutta eihän se voinut toimia, koska se järjestelmän logiikka oli täysin toisenlainen. Ja tässä on niin kuin vähän samanlainen
niin kuin keskustelu, että jos halutaan lisätä suoraa demokratiaa, niin se vaatii kuitenkin sit myöskin paljon laajempaa keskustelua koko demokratian niin kuin toimivuudesta. Ja mun mielestä meidän raportissa saatu tulos niin kuin osoittaa, että toisaalta meidän kansalaiset on sosiaalistettu aika hyvin siihen ajatukseen, että ulko- ja turvallisuuspolitiikka on sitä korkeapolitiikkaa, joka on perinteisesti Suomessa kuulunut vahvasti niin kuin valtiojohdon toimivallan piiriä ja päätösvallan piiriä, ja kansalaiset on niin kuin hyväksyneet sen. Mutta tässä näkyy nyt selvästi mun mielestä jotenkin tässä raportissa se, että kansalaiset osa niin kuin kamppailee sen kanssa, että toisaalta he haluaisivat luottaa siihen, että poliittiset päätöksentekijät tekevät hyviä päätöksiä ja tekee sitä niin, että he ajattelee kaukonäköisesti Suomen parasta. Mutta sitten heillä kuitenkin on jollain tavalla sellainen epämiellyttävä olo, että entä jos sitten kuitenkin, että entä jos mä olen oikeassa ja heidän tekemä päätös onkin väärä. Ja siitä tulee sellainen niin kuin jännite juuri siihen, että toisaalta haluttaisiin luottaa siihen, että meillä on fiksut ja osaava valtiojohtaja, joka osaa harkita sen päätöksen niin kuin hyvin monelta eri kannalta. Ja meillä on parlamenttikeskustelut, jotka mahdollistavat niiden asioiden punnitsemisen, mutta sitten samaan aikaan on hirveä vauhti, jolla se asia menee eteenpäin. Ja se tuottaa sen epämukavuuden siihen tilanteeseen, että meneeköhän tämä nyt kuitenkaan sit ihan hyvin. Ja mun mielestä se näkyy niin kuin osaltaan tässä raportissa. Ja sen takia tulee sitten esille se, että hei, mullakin olisi täällä niin kuin yksi mielipide, että voitte sitten kuunnella. Kiitos. Joo, kiitos. Ennen kuin siirrytään siihen osioon, jossa yleisö voi esittää kysymyksiä, niin haluaisin itse kaikille pöydän ääressä oleville esittää sellaisen kysymyksen, että yllättikö tämän prosessin nopeus heitä? Ottaa huomioon, että meillä kuitenkin oli vuosikymmenten perinne siitä, että Naton kannatus oli melkein aina se jotain 20+ ja sitten se lähti niin nopeasti. Että oliko yllätys, että prosessi oli näin nopea, jos nyt lähdemme siitä, että uskomme nyt niihin mielipidetutkimuksiin, niin kuin varmasti syytä on. Jos vaikka siitä edetään. Mä voin aloittaa. Yllätti 2 viikolla. Mä kävin Tukholmassa kertomassa silloin, kun tämä prosessi, kaavio oli syntynyt, miten tullaan toimimaan. Silloin siellä heille kerroin, että toukokuun kuluessa, viimeistään toukokuun loppuun mennessä, meillä on prosessi läpi ja johtopäätökset, ja 2 viikolla se meni nopeammin. Kyllä se yllätti minut, ja olen tämän vissiin tähän raporttiinkin kirjoitellut, että käytiin enemmän keskustelua Natosta 3 kuukaudessa kuin ehkä sitten kumminkaan 30 vuodessa, vaikka sitä toki käytiin, mutta ei ehkä kumminkaan niin kuin ainakaan mediassa niin laajasti. En olisi uskonut, että tällä tavalla me liitytään ja tämmöisessä tilanteessa. Ja aina aikaisemmin, kun tehtiin näitä NATO-selvityksiä eri esimerkiksi hallinnonalan toimijoiden tilauksesta, niin yksi havainto oli se, että meiltä puuttuu vahva kansalaisten tuki. Ja se oli itse asiassa se suurin asia, joka piti ratkaista. Jos ajatellaan, että Suomi oli kumminkin NATO-yhteensopiva jo aika hyvin 10 vuottakin sitten, niin kyllä tämä oli nopea muutos. Joo, kyllä minuakin sen nopeus, millä se vietiin niin kuin parlamentissa, eduskunnassa läpi, niin kyllä se silleen yllätti. Itse asiassa minua yllätti siinä ehkä vähän enemmän vielä se, mitä se perusteltiin tämä tavallaan niin kuin kansan suuntaan. Meillähän on nyt 10-15 vuotta totuttu sanomaan, että ei ole koko keskustelu tai kysymyksiä ei ole niin kuin ajankohtainen sen takia, koska gallupeissa selkeästi niin kuin kansa on NATO-jäsenyyttä vastaan, ja sen takia ei myöskään ole tarpeista järjestää kansanäänestystä. Ja sitten kun tapahtui tämä Venäjän aggressiivinen hyökkäys ja kannatuslukemat kääntyi niin kuin toisinpäin, niin sitten se perustelu kuulukin, että ei tarvitse kansanäänestystä, koska kansa on gallupeissa ilmoittanut, että se on NATO-jäsenyyden kannalla. Ja siinä ehkä vähän mun mielestä se logiikka pikkasen ontuu, että jos ensin perustellaan kansanäänestyksen tai asian niin kuin esille nostamisen tarpeettomuutta sillä, että gallupit kertoo näin, ja sitten toisaalta kerrotaan, että nyt ei tarvitsekaan ottaa koko asia, koska gallupeissa on toisinpäin. Et se oli ehkä sellainen kohta, missä mä olisin toivonut semmoista niin kuin vähän laajempaa keskustelua, mutta sitten se hyvin nopeasti kyllä näkyy, että se menee aika nopeasti maaliin.
se alkuvaiheen niin kuin tiukka nousu kyllä yllätti, mutta sitten kun se lähti menemään se juna, niin kyllä sit oli tosiaan aika selvää, että varsin nopeasti sitä viedään eteenpäin. Minä voin tässä sitten sujuvasti liittyä joukkoon ja sanoa, että kyllä yllätti. Mutta ehkä se, mitä mä itse olen tässä, mitä Kimmo tavallaan avasi tämän näkökulman, että millä sitä, niin kun, että kun se peruste oli pitkään tämä kansalaisten tuen puute. Ja nyt sitten kansalaisten tuki tuli ja päätös voitiin tehdä, niin se on ehkä se, mitä itse olen jäänyt miettimään, että olisiko se kansalaisten tuki ollut mahdollista saada aikaisemmin, jos asiasta olisi esimerkiksi poliittinen johto ilmaissut, että he ovat sitä mieltä, että nyt NATOon niin kuin olisi ajankohtaista liittyä, vaikkapa 2014. Ja tämä on ehkä semmoinen, jota ajattelisin, että varmasti tullaan ja on tarpeen ehkä jollain lailla reflektoida ja miettiä, että voidaanko me ajatella vaan niin, että kansa yhtäkkiä maagisesti vaan niin kuin jostain tupsahtaa joku mielipide ja sitten poliittinen johto toimii, vaan kyllähän niin kuin poliitikkojen mielipiteen muodostuksella on kuitenkin valtava merkitys kansalaisten mielipiteen muodostukselle. Ja tämä on semmoinen näkökulma, jota varmasti tutkijat ja myös yhtä lailla varmasti poliitikot tulevat tulevaisuudessa keskuudessaan pohtimaan, että olisiko tämä muutos ollut mahdollista nähdä jo joskus aikaisemmin. Kiitos. Mä pyrin aina silloin tällöin palaamaan ja miettimään, että miksi mä olen ollut väärässä jossakin asiassa tai en huomannut jotain. Ja mä palasin katsomaan MTS:n tuloksia niin kuin syvemmällä tasolla kuin ehkä sitten siinä vain raportissa. Ja huomasin, että varmaan olisi syksyllä voinut yrittää päätellä jotain kansalaisten näkemyksestä, joka ehkä oli siirtymässä sitten ei-stä vähän enemmän neutraali, mutta niin huomioidaan tämä 20 vuoden stabiilius, niin se olisi ollut yllättävä johtopäätös sanoa, että no nyt kansa on päättänyt. Mä tiedän, että tässä tehdään tutkimusta. Hanna Vass Helsingin yliopistossa saattaa johtaa projektia. Itsellä on tällainen hypoteesi 5 asiasta, jotka ajallisesti ehkä toimii, jos vertaa kansalaisten NATO-jäsenyyden tukea, että mitä me nähtiin sodassa ja jotka voisi olla syitä, miksi kansalaiset muutti näkökulmia, niin pitää sanoa, että yllätti sekä kansalaisten nopeus, mutta taas on syitä, miksi näin ehkä kävi. Ja sitten hyvin positiivisesti yllätti suomalaisen edustuksellisen demokratian kyky, etenkin joidenkin puolueiden ja kansanedustajien arvioida tilanne uudelleen. Ja tässä, vaikka itsekin olen naurannut tälle NATO-optio-ajatukselle, niin ehkä se helpotti poliittisesti joitenkin sanoa, että olen ollut hallituksessa, jossa ollaan hyväksytty ajatus, että jos turvallisuuspoliittinen tilanne muuttuu, minä saan tai meidän puolue saa muuttaa näkökulmaansa. Ja se verrattuna Ruotsiin taas ehkä helpotti asiaa ja ainakin nopeutti sitä. Joo, jos vielä oman näkökulmani tähän tuon lisäksi niin itse yllätyin siinä alussa, että se nousi niin nopeasti, vaikka tietysti oli oletettavissa, että se lähtee nousemaan, mutta oikeastaan jo sen ensimmäisen gallupin jälkeen, missä oli tämä merkittävä muutos, niin aloin selittää tätä itselleni historialla. Ja itse asiassa kaikki meidän isot muutokset ulkopoliittisessa linjassa siinä, että mikä linja otetaan, mistä haetaan tukea, niin on kuitenkin kaikki tapahtuneet aika nopeasti ja aika vaihtoehdottomassa tilanteessa myös hyvin usein. Ja niistä ei ole sitten tullut mitään jäänyt oikeastaan juuri koskaan sellaista, että meillä olisi ollut vaikkapa 2 leiriä, jotka olisivat suhteellisen tasaväkisiä tai useampia leirejä, joilla olisi hyvin erilainen näkemys. Aika sujuvasti sitten, kun maailmanhistoria on pakottanut aina johonkin, no vaikka vuonna 1918 hylkäämään Saksa-suuntauksen,
tai sitten tilanne vuoden 1944 jälkeen, niin kyllä se suurimassa on mennyt aika lailla samaan suuntaan, vaikka sitten on keskusteltu siitä, että mennäänkö siinä liian pitkälle vai pitäisikö pyrkiä suurempaan riippumattomuuteen tai kuinka puhdasta sen puolueettomuuden tai mikä se linja onkaan pitäisi olla. Mutta meillä on mielestäni aika lailla kuitenkin perinne, että olisi tapahtua juuri niin kuin keväällä 2022 tapahtui, erityisesti jos otetaan huomioon, että ehkä asiat muutenkin hektisemmässä maailmassa, jossa tiedonkulku on niin paljon nopeampaa, niin tapahtuu niin paljon nopeammin. Ja kun täällä vilahti sitten tämä Paasikiven nimi, niin Paasikivihän on siinä mielessä kätevä, että kun ottaa hänen urastaan jonkun sopivan vaiheen, niin sieltä voi perustella sekä puolueettomuuden, turvautumisen suurvaltaan tai sitten tämän idän politiikan, josta hänet parhaiten muistetaan. Ja siihenkin sitten yleensä vielä liitetään se, että hän osasi sitten laittaa sille myös rajan, jos haluaa sitten kritisoida, että sen jälkeen mentiin liian pitkälle tai jotain vastaavaa. Mutta ehkä nyt on aika sitten yleisön kommenteille ja kysymyksille. Karle Nordenstreng ainakin oli siellä ensimmäisenä. 2 pointtia, puheenjohtaja, hyvät naiset ja herrat. Ensinnäkin tämä on merkittävä tutkimus, koska se on eduskunnan puhemiehen aloitteesta syntynyt kansalaispalautteen tämmöistä tarkempaa analyysiä. Aika harvinainen tapaus, ihan merkittävä. Ja siitä kyllä hatunnosto puhemies Vanhaselle. Sitten kysymys Vanhaselle. Miten katsoisit nyt viileästi jälkeenpäin tätä kansanäänestysasiaa? En muista, miten sitä on tullut kommentoitua eri vaiheissa, mutta ihan siitä riippumatta, niin oliko oikein jättää se tekemättä vai olisiko sentään pitänyt kuitata tämä demokratian yksi sivu myöskin? Kiitos. Jo tähän alusta alkaen sisältyi se pieni mahdollisuus, että ratifioinnit venyivät niin, että eduskuntavaaleissa kansalaiset pääsivät vielä lausumaan sanansa, mutta se ei nyt ollut mahdollista. Se voisi sanoa hyvin aikaisessa vaiheessa kyllä syntyi se tahtotila, että oikeastaan melkein välittömästi, että kansanäänestystä ei järjestetä. Mä luulen, että tämän 20-25 vuotta, kun tästä optiosta on puhuttu, niin varmaan useimmilla oli aina se ajatus, että jos joskus haemme NATO-jäseneksi, niin se tapahtuu ensinnäkin rauhanomaisessa tilanteessa, jossa ei ole mitään konfliktia, riskiä olemassa. Toisekseen sitten järjestettäisiin neuvoantava kansanäänestys, mutta se ei olisi mikään blankkona järjestetty, vaan että valtiollinen johto olisi ilmaissut oman kantansa siitä, että meidän pitäisi hakea jäseneksi. Ja nyt tässä tosipaikan tullen kaikki meni juuri päinvastoin, että kriisinoloissa ryhdyttiin käymään keskustelua, kansanäänestystä ei järjestetty ja valtiollinen johto, tarkoitan presidenttiä ja hallitusta, pidettiin, tai oikeastaan prosessi oli ajateltu niin, että he ottavat kantaa viimeisenä, jonka jälkeen sitten he tekevät sen muodollisen esityksen, jonka jälkeen muutamassa päivässä eduskunta voi tehdä sen lopullisen päätöksen. Sillä haluttiin pitää myös epäselvässä kansainvälisessä tilanteessa valtionjohdon liikkumatila ja kädet vapaina siltä varalta, että tapahtuu jotain sellaista. Ja tämä oikeastaan Jenni Karimäelle, että sellainen tilanne, jossa valtionjohto ilmaisi näin keskeisessä kysymyksessä oman tahtonsa ja asia jäisi kuukausiksi vellomaan ja mahdollisesti lopulta menisi toisin kuin valtiollinen johto oli esittänyt, niin se olisi tietynlainen katastrofi myös johtajuudelle.
tässä haluttiin niin kuin pitää meillä se liikkumatila ja kädet vapaana siltä varalta, että tapahtuu jotain sellaista, jota emme vielä nähneet. Sen tähden tämä järjestys muodostui tällaiseksi kuin oli. Ja kyllä se, että ei neuvontavaa kansanäänestystä tähän harkittu, niin kyllä yksinkertaisesti siinä oli tämä kansainvälisen tilanteen luoma tilanne ja riski hybridioperaatioista, jossa viikkokausia ajaksi naapurivaltio olisi kohdistanut hyvin monenlaista erilaista toimintaa tänne päin. Että se oli tämmöinen, niin kuin voi sanoa, ennaltaehkäisevänä kantana se, että ei järjestetä kansanäänestystä näissä oloissa. Siinä mielessä tämä tutkimustekstianalyysi näistä kirjeistä niin on lohdullinen, että joko Venäjä ei ymmärtänyt, että tässä on todellista prosessista kyse, jossa ei vain analysoida ja päädytä vanhaan kantaan, vaan mahdollisesti tehdään uusi päätös, tai sitten heillä ei ollut kykyä eikä kiinnostusta pyrkiä vaikuttamaan tähän hankkeeseen. Jos on lyhyesti aineistoa, niin ihan totta, tämä on ainutlaatuinen aineisto, että me ollaan tutkijana kiitollisia, että me saatiin nämä käyttöön. Mä ensin alussa sanoa, että tämähän on anonymisoitu meidän toimesta, eli me ollaan poistettu se, että kaikki tiedot näistä lähettäjistä, että me emme tiedä, ketä nämä lähettäjät sitten on, että me ollaan varmistettu sillä tavalla, että näitä ei kehenkään yksittäisen lähettäjän voida liittää. Ja mä tiedän yhden ainoan toisen tutkimushankkeen, missä on käytetty kansanedustajan lähetettyä. Se on tämmöinen muistitietohanke lamaan liittyen. Ja olisi todella mielenkiintoista, niin kuin tässä aikaisemmin tuli esillekin puhemiehen alustuksessa, että jos olisi myöskin sitten niin kuin kansanedustajille lähetettyjä viestejä mahdollista saada tutkittavaksi, niin se olisi tietysti hyvin mielenkiintoinen kuva sitten täydentämään tätä nyt julkaistua raporttia. Joo, no pari puheenvuoron pyyntöä täältä pystyin huomaamaan tuossa vaiheessa, jos ensin rouvalla taisi siinä olla, ja esitelkää itsenne sitten aina. Jo, jag heter Elisabeth Naukler och jag talar så dålig finska så att jag kommer att ställa den här frågan på svenska. Jag undrar om ni skulle kunna kommentera det som Martti Koskenniemi och Hanna Ojanen skrev nyligen i en Vieraskynä, att konsensus betyder är inte samma sak som enighet. Och de säger ju också att 2 ministerier har den här missuppfattningen, det här felet på sin hemsida. Och jag undrar alltså, är det så att man har gett sig in i någonting, att man inte vet vad man har gett sig in i? Och vad kommer folk att säga när de upptäcker det? Det finns ju, Charlie antyder ju att det är så ibland att man ger sig in i saker och ting och sen så utvecklar man efteråt vad det egentligen betyder. Och det är ju också så att Sverige och Finland har ju olika traditioner på det området. Det ena landet vidtar åtgärder vad gäller internationella fördrag och ratificerar dem efteråt, och det andra landet gör tvärtom, ratificerar först och vidtar åtgärder efteråt. Så kan ni kommentera, stämmer det som stod i den här Vieraskynä? Är vi helt omedvetna om vad vi gör? Okej, jag kan svara på finska om det inte är en problem. Jag har förstått nästan allting. Okej. Tuosta Vieraskynästä luin kanssa sen Vieraskynän ja voisin siihen oikeastaan kommentoida. Ja siinä oli mun mielestä tärkeä pointti, ja se oli se just, että konsensus ei ole välttämättä sama kuin yksimielisyys, mutta se tarkoittaa sitä, että niin pitkään neuvotellaan, kunnes se yhteinen kanta saavutetaan. Ja Natossa, kun tehdään päätöksiä, niin silloin tästä yhteisestä kannasta sitä väännetään niin pitkään, että saavutaan niin kuin yhteiseen johtopäätökseen. Ihan tämmöinen konkreettinen esimerkki, kun Naton pääsihteeri esimerkiksi valitaan, niin pitkään neuvotellaan, kunnes siellä on se yksi henkilö enää sitten jäljellä. Mutta toki siellä matkan varrella voi olla näkemyseroja. Ja kyllä Naton historiassakin on joitakin esimerkkejä siitä, että asiat on jäänyt pöydälle tai niitä on siirretty toisiin komiteoihin päätettäväksi ennen kuin ne tuodaan takaisin Naton sinne neuvostoon.
Charlie, haluaisit sä jatkaa? No, en tiedä miten paljon. Ehkä vain sen huomion, että näinhän oli EU-jäsenyyden suhteen ja näin on myös lähes jokaisen ihmisen elämässä, että joskus tulee lähdettyä matkalle eikä ihan ole varma, että mitä kaikkia siellä tulee vastaan, niin mä en näkisi sitä ongelmana päätöksenteon suhteen, mutta siinä matkan varrella voi harkita, että me tehtiin toi. Ruotsi esimerkiksi osallistui Naton kumppanina operaation Libyassa. Suomi ei. Ja Ruotsi on kauniisti sanonut pitänyt tätä ehkä virheenä, vaikka he alussa sitten toitotti tätä, koska lopputulos ei ole ollut ihan niin hyvä kuin ajateltiin. Mutta tämä nyt kuuluu siihen matkaan. Siinä vain nopeasti kommentoida, että tähän olisiko pitänyt tehdä kansanäänestys. On sanonut sinne nimittäin ulkomaiselta toimittajalta hyvin monta kertaa, että tästä puhuttiin. Ja vastaus on ollut suunnilleen näin, että niitä mielipidekyselyitä teki kaikki Suomen niin kuin organisaatiot, jotka kykenee ja on tehnyt näitä luotettavasti. Jos olisi ollut vain yksi yritys ja tehnyt yhden kyselyn, sit voisi ajatella, että oliko tämä nyt, pitikö tämä paikkansa. Mutta ihan tilastotieteellisesti olisi täysin mahdotonta, että kaikki nämä olisivat järjestelmällisesti 20, 30, 40% väärässä toiseen suuntaan. Näin ei vain olisi voinut käydä. Niin sen takia voidaan hyvin todeta, vaikka hieman hymyissä suin, kuten presidentti, että oli tarkoitus äänestää äänestys, mutta nämä mielipidemittaukset on ehkä toteuttanut sitä tavallaan. Tuohon ihan sellainen pieni kommentti, että tässä niin kuin, tavallaan niiden kannatuslukujen kääntyminen hän ei ainakaan näin rohkeinen väittää, niin välttämättä ollut millään tavalla yhteydessä tietämyksen lisääntymiseen Natosta. Meillä oli mediassakin esillä, mikä Nato on, tämän tyyppisiä asioita. Mutta mun mielestä on aika niin kuin mahdotonta ajatella, että muutamassa viikossa kansalaisten niin kuin tiedot olisi Natosta päivittynyt semmoiselle tasolle, että niin kuin tavallaan tämä mielipidemuutos selittyisi tiedollisella muutoksella. Se selittyy pitkälti nimenomaan täällä muuttuneen turvallisuuspoliittiseen tilanteelle, johon reagoitiin. Mä sen verran vielä kommentoin siihen niin kuin kansanäänestys ja siihen edustuksen demokratian yhteen. Minusta se oli hyvä, kun tässä nousi esille myöskin se, että kansanedustajallakin on niin kuin oikeus muuttaa mielipidettä. Meillä on jollain tavalla sellainen jännä poliittisen kulttuurin elementti, että jos poliitikko muuttaa mielipidettä, tässä on kysymys, hän on hyvin nopeasti niin kuin takinkääntäjä. Mutta eihän niin kuin, tämä on millään tavoin niin kuin kaikissa asioissa niin kuin oikea tulkinta. Tässä kysymyksessä tilanne muuttui niin olennaisesti, että ainakin itse tutkijana näen, että myös kansanedustajalle tuli olla oikeus tarkistaa kansansa. Minulla on tällä hetkellä yksi gradu ohjattavana Turun yliopistosta, jossa on tarkasteltu vaaliohjelma eri puolueet niin kuin 90-luvulta tähän päivään. Ja siellä kyllä aika NATO-kriittisiä vaaliohjelmia on ollut niin kuin aiemmin, jotka nyt sitten ovat hyvin NATO-myönteisiä. Tässä suhteessa niin kuin tämä tilannehan selittää myöskin paljon sitä, miksi mielipiteet muuttuivat. Edellisen kysyjän... Lähinnä semmoinen ehkä huomio tuohon, että se on ihan totta, että, ja olen samaa mieltä, että totta kai kansanedustaja, ja totta kai pitää muuttaa mieltä silloin, kun olosuhteet muuttuu ja tieto lisääntyy ja näin poispäin. Mutta toisaalta mun mielestä se on aika ymmärrettävää, että kansalaisten näkökulmasta tämä niin kun, se, että jos jollekin kansalaiselle tämä kysymys on ollut hyvin tärkeä kysymys, että Suomi ei koskaan tulisi liittymään NATOon, niin se, että se sitten tapahtuu ja että ne edustuksellisen demokratian vallankäyttäjät sen muutoksen ja käännöksen tekevät, niin se on ihan ymmärrettävää, että se saattaa tuntua pahalta. Joo, edellisen kysyjän takana oli sitten ainakin yksi pyyntö. Stig Uunila on nimeni. Tässä alussa esiintyi semmoinen käsite kuin hybridivaikuttaminen. Ja minua kiinnostaisi tietää, että miten te määrittelette sen käsitteen ja mistä te päätätte, mikä on hybridivaikuttamista, mikä ei? No, siihen on monenlaisia määritelmiä, mutta sanoisin näin, että tietoinen
tämän tietoinen pyrkimys vaikuttaa vastaanottajaan, mielipiteisiin, kantoihin, jollain keinoilla siis. Ja tässä ne on ne viestinnälliset keinot, jotka olivat ikään kuin tärkeitä. Mehän ei tiedetty, että ketä nämä lähettäjät oli näissä viesteissä, mutta sanotaan näin, että sieltä oli pääteltävissä sieltä datasta, että siellä oli joitakin aika samankaltaisia viestejä esimerkiksi, joissa ne tyyliltään, tai sitten henkilö saattoi jopa itse sanoa, että olin teihin aikaisemmin jo yhteydessä, niin se nyt oli ilmiselvää, mutta siellä ei ollut sellaista niin kuin, tietyllä tapaa, että siellä olisi ollut jotkut trolliarmeijat esimerkiksi niin kuin, liikkeellä, että sieltä olisi voinut niin kuin, selkeästi tulkita. Ja usein niissä viesteissä saatettiin myös jollain tavalla niin kuin kuvata ehkä kertomatta ihmisen, mistä he itse olivat, niin jotain sellaista niin kuin henkilökohtaista, joka liittyy tähän NATO-kysymykseen. Joten kyllä sieltä selkeästi oltaisiin havaittu se, että jos täällä olisi ollut niin kuin sanotaan tämmöinen masinoitu yritys tai että olisi tullut sitten niin kuin sieltä viestien sisällöistä tämä. Kimmo, haluatko myös kertoa tästä niin kuin teknisestä luokittelusta, johon tässä on yksi pointti vielä, joka sä voisit avata vähän tarkemmin? Joo, ja sitten siinä on tietysti se myöskin, että hybridi nimensä mukaan se tarkoittaa just monikanavaista, että eri tavoja. Tietysti ajatus on se, että silloin yleensä niin kuin monesta kanavasta yritetään saada sama viesti läpi sinne vastaanottavaan taholle. Ja se olisi todennäköisesti, että meidän aineistossa näkynyt sitten, että meillä olisi ollut tämmöisiä jonkinlaisia massapostituksia jostain, tai toistuvia samoja viestejä, jotka olisi niin kuin, tässä näkynyt. Ja yksi, mitä me tehtiin, kun tämä anonymisoitiin tämä aineisto, niin nämä lähettäjän sähköpostiosoitteet korvattiin tämmöisellä ihan juoksevalla indeksinumerolla, ja sen jälkeen nämä sähköpostiosoitteet poistettiin tästä aineistosta. Niin jos laskettiin ihan nämä niin sähköpostiosoitteet, niin se oli hyvin vähän osoitteita, mistä on tullut useampi kuin 3-4 viestiä. Et tässä suhteessa semmoista, niin kuin, että joku olisi massapostittanut sinne puhemiehen postiin niin kuin koko ajan samantyyppisiä viestejä, niin semmoisesta ei ole niin kuin havaittu kyllä mitään merkkejä. Ja sen lisäksi ne viestit oli niin kuin myöskin hyvin erilaisia. Mä tarkistin silloin semmoisella niin sanottu Cosini-läheisyysanalyysi, joka tarkastaa, kuinka samankaltaisia viestit on. Ja vaikka se on karkea menetelmä, niin se kuitenkin sanotaan, että jos ne olisi ollut hyvin sanastoltaan samankaltaisia, niin ne olisi erottunut sieltä, mutta tämmöistä samankaltaisuutta näissä viesteissä ei ollut kuin ihan satunnaisesti. Ja ne oli usein hyvin lyhyitä viestejä, jos sattumalta sitten käytettiin samoja sanoja, mutta tämmöistä niin kuin hybridivaikuttamiseen viittavaa ei se kyllä ollut. No sieltä oli ainakin sitten. Olen Sirkka Ahonen Helsingin yliopistosta. Olin havaitsevinani, että tässä tutkimuksessa yhtenä kehyksenä oli tämmöinen oletus kriittisestä, rationaalisesta kansalaisesta, joka kirjoittaa näitä viestejä, kysymyksiä. Jos nyt sitten lähdetäänkin toisesta oletuksesta, että on olemassa tällainen peloteltavissa oleva kansalainen, ja nyt mun tuntumani mukaan, niin tämän 1,5 vuoden ajan on media pelotellut kovasti meitä kansalaisia. Ihan puhun erityisesti minun oma lehteni Helsingin Sanomat jatkuvasti pelottelee sodalla, ihan syystäkin, mutta joka tapauksessa pelottelee. Yle syyllistyy jossain määrin samaan ja puhumattakaan nyt hybridivaikuttamisesta. Ja jos ajatellaan, jos lähdetään tästä kehyksestä peloteltavissa oleva kansalainen, niin silloin voisi olettaa, että tämä nopea mielipidevaihtuminen on pelkoreaktio. Niin mä kysyisin nyt näiltä tutkijoilta, että oliko teidän mielestään niin kuin hankalaa se, että ei ollut olemassa mitään luotettavaa tutkimusta siitä, miten media on nyt suhtautunut sotaan, NATOon viimeisen 1,5 vuoden aikana? No joo, jos ottaisin ihan siinä alussa siihen rationaaliseen kansalaiseen, mä en tiedä, ei mun mielestä niin semmoista mitään kauhean paljon sinne, niin ainakaan meillä on ollut taustaoletuksena siinä, että
se olisi ollut jotenkin luettu niitä siitä näkökulmasta. Iro voi tietysti vähän tarkemmin sit sanoa vielä siitä. Mutta tähän jälkimmäiseen, niin totta kai sen kontekstualisointi on ongelma silloin, kun tavallaan ei ole tavallaan kuvaa siitä, että kuinka paljon media tai millä tavoin niin kuin media on tuonut esille esimerkiksi sodan tapahtumia, että onko tavallaan niillä vaikutusta. Se vaikutuksen tutkiminen tietysti tai sen havainnointi on tietysti hiukan haasteellista just sen takia, että siitä pitäisi jotenkin saada näitä ihmisiä, niin kuin, että kuinka paljon he seuraa, koska meillähän ei ole esimerkiksi näiden ihmisten niin kuin sosioekonomista asemasta tai muusta tietoa ja muuta. Kyllä mä niin kuin näen, että siinä on, sen takia me ollaan aika varovaisia niissä yleistyksissä koskien nimenomaan sitä, mistä tämä kertoo laajemmin. Se, mikä siinä näkyy, on nimenomaan tämä nopea muutos, se näkyy siinä niin kuin viestien määrässä. Ja mä kyllä pystyn ihan hyvin niin kuin näkemään sen tulkinnan, että tämä pelko on niin kuin ollut yksi tämmöinen triggeri tässä, että ihmiset on pelästynyt, Venäjä on aloittanut hyökkäyssodan, aggressio, ei tiedetä mitä tulee, ja sitten kun se tulee nykyään, tämmöiset konfliktit tulee niin kuin olohuoneisiin ja kännykkään ja muualle hyvin tehokkaasti, niin se on mun mielestä ihan pätevä ja looginen niin kuin tulkinta, että myös pelko ajaa niin kuin ottamaan yhteyttä päättäjiin, joka sitten taas niin kuin esimerkiksi politiikan tutkimuksen piiristä itse edustan, niin on niin kuin tavallaan se, että haetaan turvaa tavallaan siitä päätöksenkin, jos tehkää oikeat ratkaisut, että turvatkaa. Koska turvallisuushan tänä päivänä on meillä on niin pitkä tämmöinen polykriisien aika takana, että mun mielestä tämä, mitä nostitte esille, niin olisi äärimmäisen mielenkiintoinen tutkimusaihe, siis, että katsoa, miten tämä ylipäätään on vaikuttanut ihmisten niin kuin tulevaisuuskäsityksiin ja tulevaisuushorisontteihin, siis siinä, että kun meillä oli pitkä, hyvä jakso, niin ihmisethän katsoo usein pitkälle tulevaisuuden, suunnittelee 5-10-15 vuoden päähän asioita. Ja mun mielestä tässä olisi ehdottomasti niin kiinnostavaa katsoa, että miten ihmiset tällä hetkellä näkee tämän tulevaisuuden ajallisesti myöskin, ja kuinka paljon niin kuin nämä erilaiset kriisit on niin kuin johtaneet siihen, että tämä tulevaisuushorisontti mahdollisesti on supistunut ihan muutaman vuoden. Ymmärtääkseni tämä Levada-instituutti Venäjällä on tehnyt tämän tyyppistä tutkimusta jotain, ja siellähän niin kuin on nähty, että venäläisten tämä tulevaisuushorisontti on niin kuin kutistunut vuosista viikkoihin, joka on tietysti tosi erikoinen niin kuin havainto. Mutta miten tämä on niin kuin länsimaissa ja nyt tässä Euroopassa, niin se olisi kyllä ihan todella tärkeää selvittää, koska se vaikuttaa aika pitkälle tulevaisuuteen muissakin kriiseissä. Kiitos, että nostitte esille tämän asian. Mä voisin vielä, sopiiko Charlie sitten Anna sulle ihan tästä, Kimmo, oli mun mielestä hyvä, että me ei oikeastaan oletettu mitään ennen kuin me alettiin tätä aineistoa analysoida, eli tämä oli hyvin aineistolähtöinen lähestymistapa, ja toki onhan siellä tutkijalla taustaoletus, että kyllä ihmiset ovat rationaalisia myös, mutta me ei annettu sen niin kuin liikaa ohjata, ja siinä mielessä ehkä mun mielestä oli ihan todella hienoa nähdä, että siellä oli tämmöistä niin kuin täysin järkiperäistä argumentaatiota, oli se puolesta tai vastaan NATO-jäsenyyden havaittavissa. Mutta sitten mä sanoisin ehkä just tähän, ja mikä mua on vähän häirinyt tässä NATO-keskustelussa, että se on aina tämmöinen järki vai tunteet. Ja mä sanoisin, että se on järki ja tunteet. Että tässä se tunnereaktio oli varmasti se niin kuin voima, joka sysäsi niin kuin tämän toiminnan liikkeenä, ja kansalaiset lähti niin kuin, sitten etsimään niitä järkiperäisiä argumentteja, ja mä väitän jopa, että ilman tätä tunneperäistä reaktiota meidän järki ei olisi lähtenyt sille laukalle, kun se ehkä lähti tässä, ja mun mielestä kyllä se välittyy tästä aineistosta myös, että kansalaiset pelästy, mutta ne ei niin kuin halvaantunut. Ja mun mielestä tämä on ehkä ollut mielenkiintoista, kun puhutaan tästä mediasta. Multa viime keväänä tosi monet toimittajatkin just tätä niin kuin kysyivät, että suomalaiset, te pelkäätte nyt niitä kostotoimia täällä, että hetkinen, ei me pelätä täällä yhtään mitään, että me ollaan jalat maassa oleva kansa, ja me niin kuin, joo kyllä tämä säikäytti, mutta me mennään tästä eteenpäin. Charlie, haluaisit sä jatkaa? Joo, mulle tuli heti mieleen, ja mä
täysin, että mä en tiedä, onko se tehnyt uudelleen. Sitrahan on tehnyt kysymyksiä, joissa kysytään erittäin just kansalaisen yksittäisen niin kuin tulevaisuususko, ja siinä se on aina hyvin vahva. Minä selviydyn tavallaan, tai perheeni selviytyy. Ja sitten kun kysytään, niin kun selviytyykö Suomi tai Eurooppa, niin se on aina heikompi järjestäjä, joka on ihan loogista. Ymmärrän tämän, mutta nyt en tiedä, onko se tehnyt sitä tänä vuonna, mutta se olisi kiinnostavaa katsoa näitä eroja. Sitten tämmöinen ehkä enemmän turvallisuuspoliittinen tutkijahattu päässä, mutta tämä niin kuin median pelottelu, no joo ja myös ei, koska jos jos viranomaiset olisivat kertoneet medialle ja media olisi välittänyt, mitä Venäjä on oikeasti tehnyt viimeisen vuosikymmenen aikana, mukaan lukien Suomen lähestöllä, niin jengi olisi paljon enemmän peloissaan. Paljon enemmän, voi vakuuttaa sen. Niin kyllä ja ei. Ja sitten viimeiseksi tämä tunne ja järki. Joo, mä luulen, että hyvin monelle, ja nämä on osa näitä omia teesejä, että miksi ihmiset muutti mielipidettä, niin ammattilaiset voi keskustella siitä, että kansalaiset oli huolissaan Venäjän etupiirivaateista ja muista. Mä voin vakuuttaa, että suurin osa mun lähiomaisista ei ollut kauheasti miettinyt juuri tätä asiaa. Mutta ne oli ehdottomasti katsonut, että mitä tapahtuu Mariupolissa, Butchassa, eli mitä tapahtuu siviileille. Sitten ne on katsonut, että kumppanin ja liittolaisen välillä on näköjään ero siinä, että mitä apua saadaan. Ja sitten ehkä myös se muistutus, että mitä on oikea korkean intensiteetin teollinen sota. Eli tällaisia tavallaan niin kuin tunnehavaintoja, ja sen jälkeen ruvetaan siirtymään siinä, että okei, mitä tälle pitäisi tehdä. Joten tuen tätä tunne- ja järki jaottelu, jos näin voi sanoa. Joo, kello on nyt jo puolit. Valitettavasti täällä on vielä näitä puheenvuoropyyntöjä, mutta nyt on saavutettu jo tämä aikaraja, mikä tälle tilaisuudelle on annettu, joten kiitän esitelmöitsijöitä, kommentoijia ja yleisöä, erityisesti keskusteluun osallistuneita. Kiitos.